Jouluna Fribapukki halusi jakaa 25 joululahjaa sellaisen tarpeessa oleville. Kampanjan järjesti heinolainen LDG-yhdistys ja Kippiksen tontut yhteistyössä Stora Enson kanssa. Jaettujen lahjojen yhteisarvo oli noin 4000 euroa. Kampanjasta tuli loppupeleissä niin suosittu, että kun me kysyttiin paikallisesta Facebook-ryhmästä lahjojen saajia, me saatiin valtavasti positiivista palautetta. Lähdetään pakkaan! Jaahas, paketit kyytiin matkaa. Todella hyvin otettu vastaan ja iloissa, että useampi on itkenyt ja kiittänyt kovasti, että saa lahjoja lapsille ja perheille. Hyvää joulua! Siellä on jäljellä, mutta sieltä se meni kohti seuraavaa osoitetta. Jälleen yksi paketti jaettu. Olipa hienoa taas viedä. Paljon iloa. LDG haluaa kiittää kaikkia lahjapakettiin osallistuneita, kaikkia tykkäjiä, kaikkia kommentoja, kaikkia lahjansaajien ehdottajia ja kaikkia lahjansaajia. Nyt rupeaa olemaan paketit vietynä. Todella mukavia ihmisiä oli ja illalla ottivat vastaan. Kiva ilta, paljon erilaisia ihmisiä. Paljon tarinoita ja toivottavasti paljon iloa. Hyvää joulua kaikille. Toivottaa koko LDG.